näin hyvää tulee. Ja vuorosolotteen arkejokurin kera. Ja rakkauden maitoa. Ja tuommoista sukkulaata jälkkäriksi. Voi rakkaus tuo ystävä kultainen, lämmin hellyyden, rakkauden tuo perhosen, rakkauden kultainen. Silakka pieniä porsaleita tuossa. Ja vähän kastiketta äsken. Rakkauden mieli tuo ystävä on, rakkaus tuo on rinnassani. Poti ruokaa on, kultainen, näin sävä rakkauden perhoseen. Love me to friend, I love you, what this mean, I'll be to you. Hyvä koti ruoka, tässä parempi. Rakkautta rinnassa, I love you. Uusia tuulia rakkauden. I love you.